moikka, mä oon Olga Jenninjanova. Mä tuun Wärtsilästä. Ja tällä hetkellä työskentelen palvelumuotoilijana, eli englanniksi service designer. Niin kelataan vähän taaksepäin, niin mä tulin 10 vuotta sitten Virosta tänne. Niin mä oikeastaan kävin yläkoulua ja lukiota Tallinnassa. Okay. Ja sitten mä muutin tänne yksikseen opiskelemaan ja sitten olin silleen, että joo, että tänne mä jään nyt. Ja sä tulit nimenomaan suoraan Helsinkiin vai? No Espooseen, mutta joo. Jotenkin kävi niin, että aina olin Espoossa. Mutta siis, jos miettii sitä taustaa, niin ei se mitenkään ero mun mielestä perussuomalaisen yläkoululaisesta, vaan se, että se koulu oli käyty muualla, oli paljon enemmän läksyä kuin täällä. Mä oon ihan kateellinen oikeasti. Ja valmistuin siis insinööriksi ja olen ollut tehnyt kaikenlaisia sellaisia ihmeellisiä teknisiä töitä tähän mennessä. Ja voisi sanoa, että nyt jo, mitä 6 vuotta alalla, niin on ura. Niin, no on. Ja ura onkin noin pitkään ollut jo. Mennään kohta ihan tuohon sun työuras, mutta käydään vielä tuonne niin kuin lapsuuteen ja just alakouluaikoihin. No kerro vaikka, mitkä sun lempiaineita oli koulussa? Mä tykkäsin biologiasta. En siis tee mitään siihen liittyvään tällä hetkellä, mutta joo. Mikä sussa on, niin kuin, mikä biologiassa? Mua kiinnosti, miten asiat toimii ja mitä enemmän mä tiesin, sitä enemmän mä halusin tietää. Mä olisin, että okei, tämä ei vaan ole käsiä, että siinä on jotain monta kerrosta ja mitä siellä tapahtuu. Jotenkin kiinnosti aina se, että mennään syvemmälle ja tutkitaan enemmän ja saa vastauksia. Sama oli maantiedessä, että mitä enemmän tietää, niin kuin miten laava muodostuu ja muuta, niin jotenkin kiinnosti. Sitten oli myös sellaisia aineita, joista mä tykkäsin, mutta sitten ne ei jotenkin kauhean hyvin onnistunut. Mitäs ne oli? Kemia esimerkiksi. Mä en tykännyt mun opesta yhtään. Silloin se on logiikka, että aina jos sä oot parempi, jos sä saat seuraavan tason tehtäviä. Se on aina vaikeimmat tehtävät. Mä aina sain ne vaikeimmat, että mä olin vissiin jo niin hyvä, että mun piti tehdä ne vaikeimmat. Mua aina ärsytti, että miksi mä voin saada noita vähän helpompia. Että sit kun mä nautin. Vieruskaveri paperisille. No jos niin helppoja, niin olisin tehnyt näin tässä ajassa. Niin, mutta se logiikka oli just se, että se, joka ei pärjää, niin sitten se saa sen helpomman, vähän niin kuin yhdet kurssit täällä. Niin. Mua ärsytti tosi paljon, mä jouduin tekemään niin kuin enemmän vaivaa, ja mä jouduin niin kuin vihaamaan sitä ainetta. Mitä parempi sä olit, sitä enemmän sä joudutkin näkemään vaivaa, niin, eikä toisinpäin. Joo, mutta sen takia ne kielet oli mun mielestä niin kuin oikeasti lempparit, koska siellä pystyy joskus tulemaan ja vetämään lonkalta, ja sitten se oli jotenkin sellaista, mitä pystyy heti käyttämään jossain netissä tai muualla. Oli sille, että joo, että heti kun mä pystyn sanoa jotain, niin sitten mä tiedän, mä osaan, niin siitä tuli sellainen heti win-fiilis. Totta. Ja onhan se heti, niin kielihan tosi voimakas, kun se yhdistää ihmisiä. Et sitten niin. Kyllähän kemiakin ja tieto laavan rakenteistakin voi yhdistää aiheita kiinnostuneita, mutta kieli on kuitenkin, että sä yhtäkkiä ymmärrätkin, mitä joku toinen toisella puolella maailmaa puhuu. Oliko sulla jotain harrastuksia lapsi? Todella paljon. Mitäs kaikki ei harrasta? Kerroks mä nyt vaan 15V-aikana vai niinku ihan koko lapsuus? Mitä olisivat ehkä tärkeimpiä harrastuksia? Mä kävin uimakoulua. Sen piti lopettaa teininä, kun ei ollut enää uimahalli, jossa oli 50 metrinä uimahalli. Sitten mä sanoin, että voi ei, että nyt musta ei tule uimari. Että mä oon oikeasti pakko miettiä, että mikä se mun ura sitten on. Että tää oli nyt se päätös, että jos voi tulla mitaleita. Mutta uimari urasta. No ei oikeastaan, koska meitä oli 3 hyvää uimaria. Mun mielestä mä olin toka tai kolmas aina. Okay. Mulla aina ärsytti, että jos mä näin tässä niinku paras, niin onks mä sitten kuitenkaan hyvä uimari? Niin se oli sitten siinä. Ja sitten siitä saakka joskus 12V-nä varmaan joudun oikeasti ajattelemaan koko ajan, mitä mä oikeasti haluan tehdä, kun se on niin itsestäänselvä, että jos sä käyt treeneissä, niin sitten susta tulee se alan hyvä. Niin mä aloitin lentopalloa. Se oli tosi kiva. Se oli mun isoin harrastus varmaan läpi koko yläasteen ja lukion ja senkin jälkeen. Sitten mä kävin kuvataidekoulua. Se oli tuollainen peruskoulu, jonka käytiin sitten iltaisin. Siellä oli maalausta ja piirtämistä ja kuvataidehistoriaa. En tykännyt yhtään, mutta oli tuollainen vähän pakollinen aine. Niin sitten sen kuvataiden kautta oli vähän sille, että jees, että tämä olisi niin ihanaa. Mutta sitten aina oli sellainen, että joo, että tienääkö tällä yhtään mitään, että onko se sitten se ala kuitenkaan. Se oli kuitenkin, vaikka se harrasti, niin se kuitenkin myös ajatteli, että mikä se potentiaali on muuttua ihan niin kuin ammattilaiseksi. Joo, mä olin aina niin kriittinen, mä olin, että rahaa pitää olla. Mä en halua miettiä, että mulla on tässä niin kuin 25 euroa tälle viikolle tai jotain. Niin kuin mä haluan, että mä menen kauppaan ja sitten mä niin kuin otan sen, minkä mä haluan. Ja se oli mun tavoite. Okay. Sitten mä olin silleen, että mä en taiteilijana välttämättä sitä pysty tekemään. Ja sitten piti keksiä joku duuni, joka olisi silleen hauska ja kiva.
mutta sitten kuitenkin olisi rahaa, ja se oli tosi vaikea, mä koko ajan ajattelin sitä. Sitten jossain vaiheessa 15-vuotiaana oli mahdollisuus mennä Birminghamin, siis Briteihin, yhteen ammattikorkeakouluun, mennä katsomaan, millainen se on, mitä opintolinjoja siellä oli. Se oli tuollainen koulun yhteistyökumppani järjestänyt. Ai vitsit, kun oli siisti päästä niin kuin ulkomailla, oli silleen, jes, porukat siellä, mä oon täällä, mä tulisin tänne opiskelemaan. Mutta sitten ne alat oli jotain kouluurheiluvalmentaja, tapahtumakoordinaattori, jotain sellaista matkustamista, ruokaa. Sitten mä sanoin, että no, tienaako täällä kuitenkaan? Aina vaatit siihen kysymykseen. Tämä on kiinnostava, mutta täällä ei tienaa välttämättä. Mä olin vähän siinä, että miten mä etenen tässä, koska niin kuin oli jotenkin sellainen sisäinen halu edetä. Ja no 90-luvulla kun kasvan, ja aina oli vähän sellaista, että miehet aina saa hienon uran, ja mulla oli aina tavoite, että mulla olisi samantyyppinen ura, mikä miehille. Niin, että mä pystyn siihen samaan mahdollisuuteen olla yhtä cool. Mä aina jotenkin vertailin siihen ja halusin sitä. Sitten mä aloitin 15-vuotiaana työt. Mä voin sanoa, että se on harrastus, koska en mä silloin tajunnut, että se oli oikeasti, niin kuin, että mä menen töihin, koska se on työ ja mä teen tätä loppuelämää. Se oli vaan silleen, että jes, mä menen johonkin, jos mä teen 6 tuntia duuni tai 8 tuntia, niin mulla on sen verran rahaa. Ja mä voin ostaa sen verran vaatteita. Se oli siistiitä ikinä. Mä käytin kaikki viikonloput ja illat siihen. Mä kävin duunissa ja mä tiesin paljon, kun mä tiedän. Mä tiesin paljon, kun mä voin tuhlata. Mun ei tarvinnut pyytää mitään rahaa. Mä vaan oikeesti niin olin silleen, että yes, cash. Itse vastuussa omasta taloudesta. Joo, se oli aivan siistiä. Siis mä voin sanoa, että se niin työ / harrastus vaan sen takia, koska se oli just oma päätös. Se oli kivaa, siellä oli työkavereita. Ja palkkapäivänä, kun pääset oikeasti menee hienoon ravintolaan, sä oot teinistä, niin tarjoilijat katsoo sua, että mitä sä teet täällä, että tässä pitäisi olla sun porukat oikeasti syömässä, sit sä oot silleen, tänään mä tuhlaan rahat. Mikä sun ensimmäinen työpaikka oli? Hesburger. Oikeesti? Mä olin Hesburgerissa joo tarjoilijan kautta ketjutyöntekijä. Sama eka työpaikka. Mä oon kanssa kertaa opintojen Hesburgerissa. Mut mieti, se on ihana. Ihana paikka aloittaa. Niin siis, jo. Se on eka vakituinen duuni mulla. Eli nyt mä voin sanoa, että mä oon ollut jo töissä vakituisesti ja asiakaspalvelusta. Mä oon kokemusta 14 vuotta. Niin, kova juttu. Kyllä. Siellä tapaa eri ihmisiä. Sitten kun mä muutin tänne Suomeen, mun eka työpaikka oli kans Hesburgerissa. Suomi oli tosi huono, mutta mä olin niin hyvä siellä keittiössä vääntämässä burgereita. Niin oli silleen, että jes, ole hyvä. Niin sit sai opetettua suomeakin niin kuin muiden kanssa. Ei tarvinnut jossain tunnilla istua olla silleen, että minä. Sinä ja mä ja muuta. Sitä kieltä varmaan paremmin oppiikin, kun sitä käyttää sitten oikean elämän tilanteissa. Joo. Vielä, minkä ikäinen sä olet, kun sä muutit Suomeen? 19. Heti lukion jälkeen. Lukion jälkeen, just heti. Valmistut lukioon. Kerro vähän sun lukioajoista vielä, että siinä vaiheessa kuitenkin opinnot alkaa olla vähän tavoitteellisempia. Mietitään, että mitkä ne pitkät kurssit on tai mitä sä opiskelet enemmän niin opintopisteiden muodossa. Minkälaisia valintoja sä teit silloin? No yksi asia on pakko sanoa, että Virossa silloin, kun mä opiskelin, niin ei ollut vaihtoehto pitkä tai lyhyt. Okay. Niin kaikki oli pakollista. Jos koululla on ohjelma, niin sä käyt sen hemmetin ohjelman. Ja sitten meillä oli tosi pitkä englanti, siis niin kuin superpitkä. Siellä oli myös englannin ja Amerikan kirjallisuuskurssi. Ja sit se oli vähän silleen, että mitä mä sillä teen yliopistolla? Niin kuin, että jaa. Mutta siis kaikki oli pakollista, eli mun siinä on ollut vaihtoehtoa, mutta sen pakko sanoa, jos pitää vertailla, niin matikka oli pitkä kaikille. Okay. Ja sitten kun valmistui ylioppilaaksi, niin silloin ruvettiin Virossa puhua, että pitäisikö mennä Suomeen malliin, että aika monella matikka on vaikea ja pitäisikö tehdä lyhyttä vaihtoehtoa. En tarkistanut, mutta mun mielestä nyt on noita vaihtoehtoja, että jotain lyhyttää ja pitkää. Mutta se vaihtoehto, kun piti kirjoittaa tentit, niin se oli silleen, että 5 tenttiä pitää kirjoittaa, ei 4, vaan 5. Mutta niistä vaan 3 pitää olla valtakunnallista, eli sellaista, mitä Suomessa yleensä kirjoitetaan. Sitten sä voit tehdä 2 sellaista koulutenttiä, eli periaatteessa sitä niin kuin lyhyen kaavan kautta. Niin 4, no siis jos 5 pitää tehdä, niin mulla oli jostain syystä niin kuin 4 ihan selkeätä. Ja siis se 5 oli aina se ongelma. Mä olin silleen, että hei, toihan niin kuin vaikuttaa siihen mun loppupäätökseen, mikä se on. Niin varmat oli tietenkin äidinkieli. Sitten meillä oli niin kuin Viro, koska no, mun äidinkieli oli venäjä, niin äidinkieli on aina pakollinen, niin Viro oli vähän niin kuin kansallinen kieli. Eli voidaan verrata niin kuin suomi ja ruotsi esim. Ja sitten englanti ja matikka. Okay. Ja näistä mä olin täysin varma, koska mihin tahansa menen opiskelemaan, niin varmasti matikka auttaa ja varmasti enku auttaa. Et niin kuin
vaikka mä en tiennyt, mitä mä vielä teen, mä olin sille, että nämä on niin kuin 100 varmoja vetoja. Mm. Sitten se viides oli sille, että meikö mä tekee sitä bilsaa, että meikö mä lääkäriksi, koska aika pitkään koko lukion aikana mä vielä luulin, että musta tulee lääkäri. Okay. Niin mä olin sille, että joo. Että se oli aika varma tavoite, että se on hyvä palkka. Mua kiinnostaa bilsa, että why not? Mutta sitten jotenkin mä sitten päätin siihen, että mä en tee sitä valtakunnallista kirjoitusta, ja sitten mä otin jotain hyvin helppoa, jotain Viron kirjallisuutta, okay. Että saisi hyvän arvosan. Niin, että mä mietin niin kuin arvosana ei, että arvosana helppoa. No Virossa on sellainen juttu, että jos sulla on, meillä on ykkösestä vitoseen noi arvosanat vähän niin kuin yliopistolla täällä, niin siellä on koulussa ykkösestä vitoseen. Jos sä saat kaikki femmat, niin sä saat kultaisen mitapin, kun sä valmistut. Mitä? Joo, ja se oli niin kuin sellainen high, niin kuin, tavoite periaatteessa, niin, että se on siistiä, että sulla joo, että se on kultainen mitali koulusta, niin se oli mun tavoite. Okay. Totta kai mä sain. Totta kai. Mä vihasin koulua. Mä tein sikana duunia sitä varten, mutta mä sain sen. Mä olin sen, yes. Kun mä kuuntelen sua, niin jotenkin susta niinku huokuu semmoinen, tiedätkö, semmoinen kunnianhimo, että sulla on nimenomaan paljon tavoitteita, sä et tee mitään vaan sen takia, että se on vaan kivaa, vaan sä ajattelet aina, että mikä, niin kuin, mitä sä voit itse myös sit saa. Se on niin kuin kunnianhimo, näyttäytyy mulle. Sä, noin niin kuin harrastuksesta, kun sä puhut, sulla on ihan hirveästi ollut, on ollut hirveästi kaikkea erilaista lentopalloa ja mitä kaikkea olet ehtinytkään tehdä. Koet sä, että näistä niin kuin vaikka harrastukset siitä, että sä oot niin monipuolisesti käyttänyt sun aikaa, niin onko sitä hyötyä niin kuin vaikka tämän päivän työelämässä? Todellakin. Millä tavalla? Esimerkiksi kuvataide, niin mä oon nyt se tyyppi aina missä tahansa roolissa, missä tahansa duunissa, niin mä oon se tyyppi, jolla silmää asioihin. Niin, niin kaikki heti huomaa, jos on kriittinen, miltä näyttää PowerPointti, tai tietää, miten pitää tehdä, että se niinku oikeasti lopputulos on hyvä, niin mä oon aina niinku the guy. Ja. Se on kiva, koska on joku niinku erikoinen elementti. Ja sehän tulee siitä, että no ei välttämättä siitä taidekoulusta, mutta ylipäätään siitä, että tykkäisi niinku piirtää ja maalata ja silleen. Et se todellakin näkyy. Kielet. Siis mähän aloitin taidekoulun jälkeen espanjan kurssit. Okay. Niin se on vaan niin harrastuksena. Joo, okay. Joo, se on ihanan kuulonen kieli. Niin se on. Tosi vaikea, mutta siis ihanan kuulonen. Siis joo, ja siis en voi sanoa, että niinku suoraan espanjasta on hyötyä ollut, mutta esimerkiksi just se, että tykkää kielistä ja muuta, niin ymmärtää ihmisiä vähän paremmin, että mistä nämä tulee, miten ne ajattelee. Joskus niin kuin ymmärtää, että okei, sä oot tosta maasta, okei, no sit sillä pitää ehkä vähän eri laita selittää asioita. Myös se, että no, mun Suomi on millainen on, niin mä oon melkein suomalainen. Niin. Mä oon oikeasti niin kuin täysin suomalainen jo 10 vuoden päästä. Ja jos joku kysyisi, että mikä sun äidinkieli on, niin ei kauhean moni usko, että se on venäjä. Niin. Et kyllä niin kuin, tää on tosi kiva, kun kieli opiskelee. Sitten jos miettii hesee. Sieltä on oppinut vaikka mitään pomottamista, kouluttamista, ruoanlaittoa, siivoamista. Ja myös se, että mä sain uuden työpaikan uudessa maassa heti toisena päivänä, kun mä muutin. Niin, come on, mitä tästä ei voisi olla hyötyä. Ja vielä hauskempaa, niin Hesburger oli S-ryhmässä, tai S-ryhmän alla se, missä mä olin. Niin me tehtiin S-ryhmälle projektin myöhemmin hankintajohdolla, ja se mun tieto, miten burgerit laitetaan, miten työtä tehdään, sen jälkeen Prismassa olin töissä, niin se tieto auttoi mua siellä projektissa. Mikä ei ollut turhaa, vaan kaikki nämä aspeet on jollain tavalla tullut uudestaan. Joo, en mä olisi koskaan ajatellutkaan, että jostain Hesburgerista olisi hyötyä. Mulla oli oikeasti aina noloa sanoa ammattikorkeakoulusta, että hei, että mä menen nyt Heseen töihin, mulla on vuoro. Muut oli Finkinossa töissä tai jollain porukoilla toimistolla. Mä menen vaan Heseen. Sitten myöhemmin oli Prisma. Se oli vielä nolompi, kun mä olin maisterina. Mä olin silleen, että mä menen Prisman vuoroon töistä, kukaan ei tuostaa mitään. Okei. Ymmärrän, vaikka Ville onkin upea työnantaja, silloin oli. Kerropa vielä tuosta sun opinnoista Suomessa, ennen kuin mennään tähän päivään sun työnkuvaan, niin minkälaista opinnoista tuli tää? Mä hain ammattikorkeakouluseen, Metropoliaan. Se oli Leppävaarassa, nythän ne kaikki muutti sinne Vantaalle, ja sen linjan nimi oli mediatekniikkaa. Siinäkään oli hieno ajatus, että mä olin sillä, että jos mä en mene lääkäriksi, niin mä menen insinööriksi, se on yhtä cool. Niin. Mutta sitten se media oli se, niinku, mikä toista taideaspekti mulle. Ja sitten se on mun mahdollisuus, jos se on niinku, TV-tä tai niinku, audio tai piirtämistä, design, mikäli. Ja se media oli se, mikä houkutteli mua sille, että jes, että nyt on niinku, two birds at once. Mm. Niin sitten sen jälkeen
kun Suomessa vähän asuin, niin sitten ymmärtää, että ammattikorkeakoulu ei näkään ole yhtään kuullut, kun se et ole yliopistolla. Okei, se koit sen niin kuin jotenkin. Joo, ainakin tässä pääkaupunkiseudulla oli se, niin kuin tosi vahva fiilis silloin 2011, 12, 13 vuosina. Niin oli aika vahva fiilis sillä, että, joo, että jos sä varmasti haluat jonkun teknisen työpaikan tai jossakin hienossa paikassa, niin ne katsoo ensiksi, että onko se yliopisto vai ammattikorkeakoulu. Okay. Nykyään ei niin ole, onneksi. Mutta silloin oli tosi tarkka ja myös se, että pitää puhua suomea. Mm. Että nämä kaksi asiaa oli silloin tosi tarkkoja. Niin sitten hain sitten maisteriksi Aalto-yliopistolle. Hain samaan aikaan Ruotsiin kuninkaalliseen yliopistoon. Sitten mä olin sillä, että joo, että kumpi on nyt siistimpi, että jos mä haluan kuitenkin asua Suomessa. Sitten mä olin sillä, no ehkä suomalaiset arvostaa suomalaista. En mä mene sinne Tukholmaan kahteen vuoteen. Niin joo, sitten mä käyn toisen linjan kuin informaatioverkostot. Okay. Eli en koskaan täysin tehnyt sitä koodausta tai opiskellut niin kuin tietotekniikan alaa, mutta se oli aina osa mun opintolinjaa, että se oli aina... Mitä mä sanon? Se oli puolet mun jo opinnoista aina, mutta se ei koskaan suoraan sanonut, että mä oon koodaaja tai että mä oon tekninen ihminen, että aina piti avata, mitä mä opiskelen, aina jotenkin vaan hankalan kautta. Mutta tuolla alalla on kiinnostavaa se, että esimerkiksi, sanotko vielä, oliko se informaatio... Mikä se verkostot. Niin, informaatioverkot. Se ei niin kuin sano mulle ihan hirveän konkreettisesti, niin. Että mitä mä siellä opiskelen, niin miten sä oot itse saanut niin kuin niistä aloista ja koulutuksesta semmoisen kuvan, että hei, tämä vastaa niihin tavoitteisiin, mitä sulla määrätietoisena ihmisenä on. Koska informaatioverkosta nimenomaan, minkälainen niin kuin kokemus se oli, että tutustuit sä opiskelijoihin ja kysyit heidän kokemuksiaan, luit sä opinto-opasta, mistä sä sait tietää, että se niin kuin vastaa sun? Se on tosi hyvä kysymys, mutta siihen on myös hyvä vastaus. Esimerkiksi tästä pitää kertoa, että miksi mä en päättänyt mennä lääkäriksi, niin Virossa oli sellainen muutaman päivän ohjelma, että tuu varjoksi yliopistolaiselle. Joo. Ja mä menin viimeisen kurssin hammaslääkärin opiskelijan varjoksi. Sitten okay. Mä kävin sen päivän sen kanssa ja sitten siinä oli oikeasti niin kuin reiittämistä ja juurihoitoa ja muuta. Ja sitten oli niin kuin luentoja. Sitten mä olin sellainen, että joo, tämä on kiva harrastus. Mä en halua tehdä tätä joka päivää. Aamusta iltaan, niin siinä oli se päätös. Että tavallaan jos on sellainen mahis, niin todellakin kannattaa mennä tutustua. Mutta näiden kanssa niin sehän oli riskipeli. Esimerkiksi kun mä Virossa katsoin niin kuin sitä kuvausta, että mitä mä opiskelen, mitä tehdään, mediatekniikka, että mitä ihmettä se on, niin oli vähän silleen, että no, I don't know. Niin sitten puhuttiin äidin kanssa, että oltiin silleen, no, kyllä sä nyt insinööri varmaan jonkun toimistotuunin sen jälkeen anyways saat. Että ei tämä nyt voi olla huono. Mutta sitten kun piti maisteria valita, niin mä olin silleen, että nyt mä otan sen asian, joka kertoo oikeasti selkeästi, että mitä mä teen. Että se on selkeä, no mitä mä tein, sitten mä hain linjaa, joka ei taas kerro mitään. Mutta se mahtava puoli oli siinä, kun tutustui, että mitä ne opettaa, niin katsoi oikeasti kurssien nimiä, koska ne mun mielestä kertoo eniten. Ei ne ihme kuvaukset ja miksikään on valmistunut ja muuta, koska jokainen tekee oman polun ja päätöksiä. Mutta jos se, että mitkä kurssit siellä on, mitä niinku tiettyjä pieniä asioita siellä mainitaan tai tehdään, niin näiden kautta pääsee vähän syvemmälle sille, että okei, tämä kiinnostaa mua ja tämä. Ja siinä informaatioverkostoissa niin simppelisti oli puolet tuotantotaloutta ja puolet tietotekniikkaa. Okay. Sitten mä olin siinä, jes, kaksi linjaa yhdessä. Why the heck not? Kyllä, etteikö ne konkreettisesti puhua niin, siitä, niin. Mitä sisällään. Tässä vaiheessa muistutan meidän katsojia, kun meillä on näin upea puhuja Olga täällä, jolla on paljon kerrottavaa, niin laittakaa myös teidän kysymyksiä Olgalle. Mulla on täällä lista omia, niin teillä on varmasti paljon parempia kysymyksiä vielä. Hypätään nyt tähän päivään ja siihen, että sä olet töissä Wärtsilässä. Kuinka monta vuotta sä olitkaan ollut töissä? Mä aloitin hei koronan aikana tammikuussa tänä vuonna. Oletko vieläkään nähnyt ketään työkavereita livenä, vaan onko kaikki vaan etänä? On muutamia nähnyt joo. Kyllä silloin tällöin käydään toimistolla, mutta mun tiimi on niin levinnyt. He ovat eri kaupunkeissa Suomessa ja maailmalla, että periaatteessa olisi pakkokaan mennä toimistolle siinä mielessä. Ja service designer tai palvelumuotoilija oli tämä titteli. Kerro vähän meille, jotka ei tiedä, että mitä palvelumuotoilija päivittäin tekee, niin minkälainen sun niin kuin vaikka tavallinen työpäivä on? No jos mä sitä mietin, niin mun pakko sanoa, että mun on niin kuin kolme erityyppistä työpäivää tai työvaihetta. Joo. Yksi on tietenkin sellainen, mikä on aika monessa työpaikassa, palaveripäivää. Niin se on ihan sikana palavereen, mutta ne ei ole vaan sellaisia, että sä menet sinne ja kuuntelet jotain. Vaan mun työssä sä voi olla haastattelu. Sä haastattelet niitä, jotka tulee käyttämään jotain sovellusta tai pienen työ muuttuu, että miten sen pitäisi muuttaa tai miten he tekevät tällä hetkellä.
Sitten on sellaisia palveluja, joissa puhutaan statuksesta tai päätetään, mitä tehdään seuraavaksi. Tai jopa suunnitellaan, miten hommat tulee olemaan. Tai ehkä kerätään ne ihmiset sinne huoneeseen, että pystytään myöhemmin tekemään se päätös, että mitä tehdään. Ja nämä on tosi raskaita, tosi pitkiä päiviä. Sitten on sun palaveri toisensa jälkeen ja nykyaikanhan se on niinku kuulokkeet korvissa, se on niinku hivassa siellä keittiössä tai jossain. Niin aika pitkiä raskaita päiviä. Mutta sitten on sellaisia päiviä, että esimerkiksi kun mulla on noita haastatteluja, mä puhun vaikka 10-20 henkilön kanssa, niin mun pitää tehdä yhteenveto siitä. Okay. Se on se taiteellinen aspekti mun työssä, vaikka se on hyvin tekninen, niin mä pystyn tekemään asiakaspolkuja. Eli kun mä oon kysynyt esimerkiksi, millainen sun koulupäivä on, tai niin kuin mitä kaikkea sä teet aamulla ennen koulua, ja mitä tapahtuu koulussa ja mitä tapahtuu sen jälkeen, niin sitten mä visualisoin sitä oikeasti PowerPointista tai jossain työkalussa, että ensiksi nousee sänkystä, sitten menee pesee hampaat, kahvia, muuta, menee bussille ja mitä koulussa tapahtuu, niin nämä on niin kuin asiakaspolut. Joo. Ja kuvaa, minkä tyyppiset ne ihmiset on, jotta me ymmärretään, kenelle me tehdään ne softat tai kehitykset. Niin se on sellainen sen aika mulle oikeasti, koska sä sammutat kaiken sun ympärillä ja sitten sä keskityt siihen, että sä tuotat sen lopputuloksen, sä niin kuin käännät sen tarinan ihmisille eri muotoon visuaalisesti lyhyesti. Kyllä. Ja sitten on se kolmas, mikä on todella hauska ja mitä mä en koskaan ajatellut, että olisi osa mun työtä, niin mä suunnittelen työpajoja, okay. Hackathonia, joo. Kaikenlaisia toisia sessioita ja koulutuksia. Mä koulutan todella paljon mun työpäivästä. Okay. Ja se on vaan sen takia, koska palvelun muotoilu on ajattelutapa, se service design. Ja ihmisethän on ollut tosi pitkään töissä ja niillä on tietyt prosessit, niin mä koulutan siihen ajattelutapaan myös samalla. Kyllä. Että siinä on niin monta eri asiaa, mitä kerkeää tekemään työpäivän aikana. Ja sä sanoit, että toi on vähän yllättänyt, että sun työnkuvaan kuuluu myös tätä. Miksi se yllätti sut? No koska jos mä mietin, että mä haen kuitenkin insinööriopiskelua ja sitten ne vaihtoehdot, mitä mä silloin näin, mä oon silleen, okei, okay, että mä oon softadeva ja UI, UX-designer, joka piirtää, miltä se näyttää, ja sitten mä oon ehkä projektin päällikkö, ja that's it. Mä en nähnyt mitään muita polkoja siitä välistä, mitään niin harmaata aluetta. Niin. Niitä rooleja on niin paljon, siis kaikki mun tittelit, mitä mulla on ollut tähän mennessä, niin mä en koskaan olisi koulussa, jos joku olisi sanonut mulle, että hei, sä tulet olemaan service designer tai senior solution consultant. Mä olisin vaan nauraan sanonut, että mitä hemmettiä, mistä sä puhut? Et niin paljon löytyy kaikenlaista. Eikö tuo myös hienoa, kun mä oon tänään puhunut muidenkin ihmisten kanssa heidän urapoluista ja jotenkin ollut ehkä sellainen yhdistävä teema, että ihmiset on vähän niin kuin ajautunut sattumaan kautta niihin tehtäviin, mitä ne on. Että kukaan ei ole oikeastaan ollut siitä, että joo, että mä tiesin jo alakoulun ensimmäisen luokan, että musta tulee isona vaikka service designer. Niin. Eikö se ole aika hienoa, että on niin kuin päätynyt tuollaisen juttu, mikä on sulle motivoiva, sä selvästi oot inspiroitunut sun työstä, mutta sä et niin kuin pystynyt näkemään sitä ennalta niin kuin 10 vuotta eteen. No siis se olisi ollut hienoa, jos joku olisi sanonut mulle, että niin kuin älä stressaa, että se duuni, mitä sä tulet tekemään, niin. Sitä ei ole vielä olemattakaan. Niin mä olisin sillä, että okei, okay, nice, mä odotan. Mutta silloinhan stressasi ja näki vaan noita tiettyjä työvaihtoehtoja tai mitä porukat tekee tai mistä on kuullut. Sekään ei ole edes niin kuin osa, niin kuin isoin osa sitä, mitä on olemassa. Niin ei tiedä oikeastaan yhtään mistään niin. Mitään. Mutta tuo on varmaan ehkä myös lohdullista teille katsojat kuulla, että kun tuohon ikään, meillä on paljon 15-16-vuotiaita tuolla linjoilla, niin siihen ikään kuuluu aika monesti semmoinen huoli ja murhe siitä, että mikä musta tulee isoin ja nyt mitä tehdä se valinta. Ja totta kai teidän pitää ajaa niin kuin jotain suuntaa kohti mennä, se nyt vaan kuuluu koulussa olemiseen. Mutta tuokin, mikä sanoit ääneen, että saattaa hyvin olla, että monet heistä tulevat olemaan 10 vuoden päästä töissä, mitä ei ole edes olemassa vielä. Niin kyllä se jollain tavalla ehkä helpottaa sitä taakkaa, että ei mun tarvitse vielä tietää, koska kukaan ei vielä tiedä. Joo. Kannattaa vieläkin laittamaan kysymyksiä. Meillä on muutama jo tänne tullut, niin otetaan tähän väliin. Chatista tulee yleisökysymyksiä. Kiitos. Täällä tulee eka kysymys, liittyy sun Suomeen muuttoon. Täällä kysytään, että muutitko silloin yksin Suomeen vai muutitko samaan aikaan vaikka koulukavereita? Mä en tiedä, onko tämä valitettavasti vai onneksi, mutta muutin yksin, ihan täysin yksin. Ja silloinhan, vaikka Virossa asutaan, niin se ei ollut itsestään selvästi, että hei, että mennään muuttaa Suomeen. Et enemmän oli sellaisia duunia, no raksaduunia, että tietää, että on niinku keikkaa ja menee. Kukaan ei silleen miettinyt, että menen opiskelemaan ja menen niinku ihan Suomeen tietoisesti. Niin sitten se oli yllätys aika monelle mun kavereista. Et aika tyypillistä oli mennä Briteihin tai Saksaan. Yeah.
Niin sitten mä olin vaan yhtäkkiä siellä, niin miksei? Niin. Miksei Suomeen? Mm. Ja oli tää niinku superhankalaa kyllä alussa. Se, et puhu kieltä vielä kunnolla, mutta sen takia ammattikorkeakoulussa esim. Opiskelin englanniksi. Mm. Niin se helpotti, ja sitten kun oli tuuni, niin sen kautta opiskelin kieltä. Mutta sekin on hauska, että niinku, vaikka kiinnosti matkustaminen ja muut maat, eihän mä kuitenkaan 15-vuotiaana, 16-vuotiaana vielä en ajatellut Suomea vaihtoehtona tai sinne, että mä oikeasti muuttaisin. Se oli vähän sellainen vitsi, että no joo, voisin ehkä muuttaa. Mm. Sitten yhtäkkiä, kun mä kävin autokoulun yksi tyyppi, oli se, että mä menen Hämeenlinnaan opiskelemaan sen. What? Onko se oikein vaihtoehto? Niin. Niin kuin minäkin. Niin. Sitten joku toinen oli vissiin muutama vuotta vanhempi tyyppi lukiosta muutti Ouluun opiskelemaan. Mä sanoin, okei, ihmiset oikeasti niin muuttaa Suomeen opiskelemaan. Tämä on niin kuin vaihtoehto. No sitten vaan muutti. Ja se kannatti. Todellakin. Täällä kysytään maisteriopintojen koulukavereista. Täällä tuli tarkentava kysymys, että oliko paljon muita naisia? Tämä on tosi tärkeää, nyt vietetään kansainvälistä tyttöjenpäivää ja puhutaan just siitä, että niin kuin ollaan tänäänkin puhuttu aiemmin teknologia-alan ehkä miesvaltaisuudesta. Miltä se näytti sillä maisteriopinnoissa Aalto-yliopistossa? Maisteriopinnoiden aikana voisin sanoa, että puolet, että ehkä yli, okay, oli naisia, okay, koska se informaatioverkosto ja sellainen itsestäänselvä linja miehille. Joo. Ne on vähän sille, että mikä tämä on, tietotekniikka tai tietojen käsittely on jotenkin sellaista niin kuin spesifisempaa. Ja se on ollut se viehättävä puoli, siis ei silloin mun haun aikana, mutta nyt, tai ainakin suomalaisille, kun he tietää vähän enemmän siitä linjasta, niin heillä on ollut se, että joo, tänne uskaltaa tulla. Koska siellä on se yksi suuntautuminen myös, joka on käyttäjäkeskeinen suunnittelu, okay, mihin todennäköisesti menee kaikki tytöt, koska enemmän tykkää olla ihmisten kanssa yhteistyötä. Ja sitten tietää, että voi olla tekniikan parissa töissä, niin kuin mäkin, mutta sun ei tarvitse koodata. Mm. Sä voit auttaa muita kehittämään asioita, ajatella asioita ja saada suunnitelmat laatikoihin ja kertoa, mitä asiakas kokee ja ottaa nähdään ja suunnitella asioita. Kyllä. Että todella paljon oli oikeasti tyttöä. Silloin maisterivaiheessa meitä haki joku 4 tyyppi, koska se oli eka kertaa, kun se avattiin maisterivaiheessa informaatioverkosto linja, niin silloin oli 3 tyyppiä miestä joo, ja mä olin ainoa nainen. Mutta sitten ne muut opiskelijat, niin siellä oli todella paljon naisia. No miten sitten työelämässä, jos puhutaan vaikka teidän firmasta, niin minkälainen on sukupuolijakauma Wärtsilässä? Nyt mä yllätän. Siis mun tiimissä on varmaan muutama miestä. Okei, okay. Eli tilanne on toisin päin. Ja meidän tiimi ei edes ole mikään service design tiimi. Meillä on niin kuin development management office, eli projektipäälliköitä, program managereita, eli ihmisiä, jotka ohjaa isoja teknisiä projekteja, hankintoja. Niin, ja sitten on bisnesanalysteja ja mun rooleja, niin meillä on muutama miestä, siis varmaan joku 80% on naisia, okay, ja mun päällikkö on nainen pitkästä aikaa. Niin. Ja se on tosi jotenkin refreshing. Niin, ihan varmasti. Oletko se sitten, kuulostaa sille, että tilanne on ihan hyvä. Olen tänään puhuttu siitä, että jotenkin haluttaisiin kannustaa enemmän naisia ja tyttöjä teknologia-alalle. Koet sä, että se on tarpeen vai ollaanko meidän hyvässä tilanteessa? No jos nyt mietitään mun tiimiä, niin mä voisin sanoa jo, että ollaan hyvässä tilassa, mutta joo. Ei ole vielä niin hyvä tila mun mielestä. Esimerkiksi mun edellisessä työpaikassa oli todella paljon miehiä. Okay. Ei se nyt tahallisesti tapahtunut, mutta varmaan ihmisiä hakee vaan tai on enemmän kiinnostusta. Tai ehkä mä itse, jos mä mietin, jos mä haen jotain teknisempaa, niin kyllä mä mietin, että onko mä oikeasti hyvä, että mä oon niin kuin ehkä liian ankara ja jopa liian kriittinen omaan osaamiseen. Mä oon sen, että ei se varmaan riitä, että pitää olla vähän enemmän sitä ja tätä. Ja jos ei ole varsinkin itse koodamassa tai tekemässä jotain tiettyä teknistä osaa, niin miettii, että okei, että riittääkö se kaikki muu, mitä mulla on. Niin ehkä se niin kuin omassa päässä kanssa se, että joo, kehtaako oikeasti. Ihan varmasti, mutta kyllähän ne semmoiset niin kuin omat lukot tai rajat, mitä omasta osaamista kuvittelee, nehän tulee tosi nuoresta lähtien siitä, että miten me vaikka opettajat puhutaan opiskelijoille, minkälaisia suuntautumisvaihtoehtoja me heille suositellaan, minkälaisia koulutuksia mitä tämä heille pakollista. Hirvittävän iso vastuu on meillä kasvattajille. Erittäin hyvä kysymys, 2-osainen kysymys. Mainitse innostavin asia sun työssä ja sitten haastavin asia sun työssä. Innostavin on oikeasti se, että mä näen vaikutusta mun työssä. Eli kaikki mitä mä teen, niin mä oikeasti näen sen tuloksen tai mihin se vaikuttaa heti.
Eli mä oon aina teknisissä isoissa projekteissa mukana, että jos mä sanon, että käyttäjä kokee tätä asiaa tällä lailla, meidän pitää kehittää eri asiaa, ei tätä, vaan tota, niin sitten se tehdään, koska niin kun mä sanon sen ja mä tiedän ja mä oon tutkinut sen, niin mulla on niin iso vaikutus, että mä voin vaikuttaa, mitä me tehdään, tai suljetaanko koko projekti, että onko se ihan tyhmää tehdä, että pitäisikö me keskittyä eri asiaan. Myös se, että jos nyt miettii mun työnantajaa, niin meidän tavoitehan saada kestävämpi yhteiskunta älykkään teknologian avulla. Jos mä mietin sitä lausetta, niin mähän teen sitä mun työssä. Et varmaan on tosi mikropieni vaikutus kyllä, kun mietitään iso firmaa, mutta mä koen, että mun panostus oikeasti tuo siihen jotain. Ja aina kaikessa työssä sä näet, että sä voit vaikuttaa. Ja se on myös ihanaa. Se on se, mitä yleensä mä kaipaan mun työssä. Että sä näet, että se, mitä sä teet, niin sillä on heti joku vaikutus johonkin asiaan. Ja mitä mä oon ymmärtänyt, niin nykynuoret ovat entistä enemmän kiinnostuneet, kun miettii tulevaisuuden uraa, niin totta kai meillekin tuli tämmöinen sanapilveä heti, että paljonko siitä saa palkkaa. Totta kai palkkaus on tosi tärkeää, mutta myös niin kuin työn merkityksellisyys on koko ajan tärkeämmässä asemassa. Mun mielestä jossain vaiheessa, olisiko joku kolmisen, no siis ennen koronaa, joku ehkä 4 vuotta sitten, niin nousi tosi paljon se mun iässä, eli mitä me nyt oltiin, 23, 25, jotain vähän alle 30, me oltiin vähän sillä, että joo, että kelle mä teen töitä, minkä takia, että mitä se firma tekee, mihin se vaikuttaa. Oli vähän sillä, että no so what, jos mä saan vähän vähemmän rahaa, mutta se, että mä tiedän, että mä vaikutan, että mä pystyn, no esimerkiksi nyt, niin me tutkitaan vaihtoehtoisia polttoaineita. Mä oon firmassa, joka oikeasti pystyy kehittämään niitä, niin se on niinku tosi kivaa sanoa, mä oon niinku ylpeä siitä. Mun mielestä se on se, mitä niin kaivataan tosi paljon nykyaikana. Se on kiva, että nuoriso on kanssa sitä mieltä nyt, että silleen, että mä menen sinne firmaan, jolla on niin kuin iso tarkoitus. Kyllä. Ja pystyy niin kuin, tälleen vaikka kestävää kehitystä ja maanpallon hyvinvointia tämmöisen samalla tekemään. Et Google ei ole välttämättä sit se paras paikka enää, et jos mietitään. Nämä on vaan niin kuin mitä nettipalveluita muuta, mutta mitä niin kuin oikeasti isoa he tekee. Siinä oli se negatiivinen puoli. Joo, mikä vielä oli se kirjoitettu, että haastavin puoli. Toki se voi olla ihan suoraan, että mikä on negatiivista, mutta tämä ei ole. Joo. Se on aina hankala kaikessa. Myös haastattelussa, kun kysytään negatiivista, saat vähän sinne. Siis totta kai eri ihmiset. Siis mehän ollaan kaikki erilaisia. Ja vaikka ollaan tekniikan alalla töissä, niin meillä on ihmisiä kuitenkin siellä, työkavereita tai noita loppukäyttäjiä, kenen kanssa mä joudun puhumaan. Ne on ihan erilaisia ihmisiä. Siis ne voi olla eri ikäisiä, eri taustoilta, eri maista. He voi olla vähän parempia jossakin. Voi olla niin kuin paljon kokeneempia. Ja ne voi olla niin kuin tosi vaikeita ihmisiä. Niin se, että sä pystyt sopeutumaan kaikkiin tilanteisiin ja jotenkin hantamaan sen tilanteen, ja että sä et sitten suutu jollekin jostain tai jossain projektissa, jos asiat ei mene niin kuin sä haluut, sehän on tosi tyypillistä myös meidän töissä, että jos sä näet selkeästi, että pitää ottaa eri suuntaan, mutta joistakin muista syistä se ei vaan onnistu, niin sitten se, että sä oot sillä, että joo, no, de vaan de. Niin, että jatkuvaa kompromissia, että hyvin niin, että joo, että ei aina kaikki mene niin kuin sä haluut, ja jotenkin niin kuin aina pitää oppia sopeutumaan ja oppia hyväksymään sen, että ei aina onnistu, ja se on aika hankalaa. Kyllä. Välillä. Ja haastavaa ihan varmasti. Niin. Nyt kun meillä on niin paljon nuoria tuolla linjoilla, jotka miettii, että ja on ehkä tämän puheenvuoron aikana inspiroituneet tai ainakin herätyksenä ajatus, että entä jos minäkin, niin minkälaisille tyypeille sä suosittelisit teknologia-ala? Tekee mielessä kaikille, mutta sitten kun mä mietin, että eihän mä kuitenkaan kaikkia tunne, ja joku varmaan kokee, että se haluaa olla muusikko tai joku muu. Mutta siis voisin sanoa, että melkein kaikille. Voisi sanoa, että jos ottaa mun esimerkin, niin jos sellainen, jota kiinnostaa, miten asiat toimii, tai haluat ratkoa asioita, ja kiinnostaa tietää enemmän, miten pääset johonkin, tai miten saa tehdä paremmin, niin todellakin lämpimästi suosittelen teknologia-alaa, koska siellä, missä roolissa olisitkaan, niin sä oot mukana sellaisessa ajattelussa. Myös sellainen prosessiajattelu esimerkiksi, jos joku selkeästi näkee, että mä oon silleen, että 1, 2, 3, 4, nämä asiat pitää mennä tietyssä järjestyksessä, ja minä näen asioita just järjestyksessä, niin se on tosi sopiva näille ihmisille. Mutta sitten jos mietin mun kaveria, joka meni Java-koodariksi, niin
hän ei tykkää olla ihmisten kanssa tekemisistä ollenkaan. Ja se on siis tyttö, mun ikäinen. tai nainen. niin niillä sehän on myös loistavaa, koska sä voit löytää niinku oman koodikielen niin. Ja koodata siellä omassa huoneessa. Että joku kertoo sulle sitten, että mitä niin. Sun pitää miettiä ja tehdä ja muuta, mutta sä saat sen ajan olla yksin ja sun ei tarvitse olla kauheasti asiakkaiden kanssa tekemisissä. On ihan korostunut tuote, koska tosi paljon just monesti puhutaan siitä, että kun tämä ala, vaikka se on teknologia-ala, niin se on tosi ihmisläheinen ja siinä työskennellään erilaisten ihmisten kanssa. Mutta sehän on myös totta, että meitä on hyvin erilaisia ihmisiä. Meitä on ekstrovertteja, meitä on introvertteja, meitä on, ei kaikki halua semmoista, että päivittäin tulee uusi ihmiskontakti. Niin sitten ihanaa, että mainitsit myös sen, että esimerkiksi voi olla Java-kooderi ja tehdä sitä ihan omassa yksinäisyydessään. Ja niitähän on tosi paljon eri titteleitä, että on jotain niin kuin tietokannan ylläpitäjiä, niin heidän paras kaveri on sen tietokannan. Niin.